mitähän me tänään tehtäis? Tai mitä ei olla aikaisemmin tehty. Nytpä keksi. Tänään tehdään täydellinen aamupala. Täydelliseen aamupalaan kuuluu, no itse asiassa, jos mä oon oikein rehellinen, niin täydellistä aamupalaa sä et edes itse valmista, vaan se menee jotenkin näin. Sisään! Hyvää huomenta aamupalaa. Sami! Ei saata. Älä mene mihkään. Täälläks sä oot töissä? Täällä näin. Siis kaikki ne työkirjat on täällä. No meillä on kiireistä tää. Sinä tilasit aamupalaa vai? Tilasin. Ei. Ole hyvä. Kiitos. Muuten hyvä, mutta tästä puuttuu pari juttua tästä. Olutta taas aamupalalla. Juu, pitää olla kunnon aamiaiset tästä. Missä haarukka ja veitsit? Hei, tuu maistaa! En mä, Tule! No, kai mä sit vähän otan. Otat säkin bishen? No sitä mä en työajalla vai. No ota nyt vähän. Kato, pannaan pikku tosta, törtsyt tosta noin, niin. Noniin. Ai sä lisäsit vähän maustetta. Mitä ollut, kato omat mausteet. Maista siitä, eikö se on hyvä? On kyllä hyvä. Aika täydellinen aamupala. Meillä on täällä aina täydellinen aamupala. Todella kova. Joo. Tulisiko sieltä joku matsi voitais kattoo? En oo varma, katsotaan tuleeko. On se kahvi. Kiitos, joo. No kyllä mä nyt huikan tätäkin otan. Ota. Kiitos. Jälkkäriks on hedelmiä. Joo. Otetaan mansikkaa. Maistuu. Kiitos. Vähän vielä tosta. Maustetaan tosta. Se on hyvä. Maidolla. No, laitan maitoa vielä. Tosta maitoa. Harvoin nää aamupalat tarjotulo tälleen mennyt. No hei, välillä näinkin. Mutta kyllä täydellinen aamupala, Sami, se tulee just sänkyyn. Se on totta. Ootko kauan ollut töissä täällä? Ei, mä käyn sillä tällä tuurailemassa. Kato vaan, niin oot oikein draini. Joo, se on. Ollaan edistytty. Se on hyvä, että on päässyt uralla eteenpäin. Joo, pikkuhiljaa. Otat sä ananaksen? Otan kiitos. Oikein hyvä. Täydellinen aamupala. Onko se hyvä kruisi? On. Täydellinen kruisi. Jotain täytet voisi olla. Mitäs sanotte? Eikö ollut aika täydellinen aamiainen? Kiitos, että katsoit videon. Peukuta, kommentoi ja tilaa kanava. Moi moi!